Tervetuloa Hetki lomalle -ohjelman pariin. Tämän ohjelman tarkoitus on tarjota teille ideaa ja inspiraatiota, minne reissata, mitä kohdata, mitä nähdä. Tervetuloa mukaan. Jouni, sulta voi kysellä täysin kotimaisista veneistä, koska sinähän edustat särkiveneitä. Joo. Oliko se niin, että särkiveneet tulee alun perin sieltä Särkisalosta? Joo, ne on silloin 70-luvun alussa ruvettu tekemään siellä Särkisalossa. Tällä hetkellä niin särkiveneet valmistetaan Perniössä. Joo, ne on koko ajan tehty siinä noin 15 kilometrin säteellä. Kaikki veneet tehdään käsityönä siellä asiakkaan toiveiden mukaisesti varustettuna. Mikä se on olennaista, kun henkilö on kiinnostunut veneen hankinnasta ja tulee esimerkiksi sun luokse sinne teidän särkiveneiden osastolle, niin mitä sä haluat siitä ihmisestä tietää? No kyllä se veneen käyttötarkoitus on se ensimmäinen. Et monella on tullessa joku ajatus, että minkälaisen veneen se tulee ostamaan, mutta se voi lähteä ihan toisenlaisen veneen kanssa pois. No usein ihmiset tulee niin kuin hakemaan vähän niin kuin pienempää, kevyempää venettä ja sitten kuitenkin kun ne merelle esimerkiksi sitä tarvitsee, niin pitääkin olla vähän vakaampi ja isompi vene, että sillä pärjää siellä oikeasti. Ja sitten jos ajatellaan, että teilläkin on kuitenkin niin kuin jo isompia moottoreita, sittenhän siinä tulee just tavallaan sitten sen veneilijän kannalta se näkökulma, että jos on kovat heppasvoimat siellä käytössä ja vähän sitä veneilytaitoa, niin se voi olla aika kimurantti yhtälö. Joo, että kyllä se pitää vähän miettiä ensimmäistä venettä hankkeessa ainakin, että minkälainen se on, ettei se olisi liian iso eikä se menisi ihan mahdottoman kovaa. Että siinä voi käydä vahinkoja. Ketkä haluaa soutuveneitä? No sehän on niin kuin joka mökillä pitää olla soutuvene, mutta kyllä ne yleensä on se vanhempi polvi siellä, ketkä sen veneen hankkii sinne. No sitten on näitä pulpettiveneitä. Onko se sitten enemmän niin kuin tällaista huviveneilyä päiväkäynnillä vai onko se niin kuin tavallaan siirtymää vaikka sinne saareen tai mökille? Tai? Molempia, että iso osa menee yhteysveneeksi mökille, mutta osa sitten voi käydä jossain päiväajelulla tai kaupassa. Ja kyllä vissiin niillä sitten uistellaankin. Noissa on tilaa muutamalle, että mitä iso porukkaa siellä ei mahdu kalastamaan noissa pienissä alle 5-metrisissä veneissä, mutta 1-2. Mikä on semmoisia, sanotaan vaikka turvallisuustekijöitä, jotka löytyy särkiveneissä? No kyllä se on se vakaus. Yleensä se tulee sitten leveyden kautta se vakaus, mutta se tulee myös painon, että moni ajattelee, että hankkii mahdollisimman kevyen veneen, että sitä on helppo käsitellä, mutta sitten se ei olekaan yleensä niin vakaa. Ja sitten myös laitakorkeus, mikä kans tuo vähän lisää painoa, mutta se on sitten aallokos mukavaa, ettei aallot lyö sisään. Meilläpäs on täällä särkiuutisia. Aina tapahtuu, kun puhutaan särkiveneistä. Mikä se on tämä 411 JS? Tämä on nyt semmoinen, mikä on herättänyt ihastusta, kiinnostusta. Joo, se on semmoinen harvinaisuus, että satulapulpetilla varustettu soutuveneluokan vene, jossa on 10 moottori, jolla se kulkee erittäin rivakkaasti. Enimmäkseen siihen on laitettu kaiteita, joihin noi kalastajat saa sit kaikkia vermeitä kiinni, että saa vavat ja satulasta ylettyy hyvin kaikkiin niihin, kun on siellä laidoilla. Sitten kun jättää vavat kotiin, niin sitten saa nuoriso tosiaan leikkiä sillä, että se on tosi mukava ja ketterä ajettava. Että hyvin semmoinen vesijettityyppinen ajettava. Että sille löytyy monenlaista käyttöä, vaikkei se ehkä ihan ykkösvalinta mökin yhteysveneeksi ole. Että se pulpetti kuitenkin vie aika paljon tilaa siitä. Onko sulla teidän särkiveneistä joku lempimalli ja miksi? No kyllä se ehkä toi 480 tuplapulpetilla on. Se on kuitenkin semmoinen monikäyttöinen ja kuitenkin aika tommonen niinku sporttinen menijä kuitenkin. Mitä ihmiset muuten kysyy? No kyllä ne hakee niin kuin tuommoista edullista mökkivenettä tällä hetkellä tuntuu hakevan. Että myös monikäyttöistä, että on just sitä, että pitäisi saada mentyä mökille, mutta sitten pitäisi myös pystyä kalastamaan sillä. Se on aika yleistä.
Hyvinvointiin liittyy hyvät harrastukset ja kalastus on varmastikin yksi sellainen. Mutta mikä sitten avuksi, jos siitä ei oikein tiedä paljon, niin Teemu, moikka. Sä kuulut niin kuin kalastusoppaiden kiltaan. Joo, eli meillä on kalastusopas kilta Suomessa olemassa ja siinä on tärkeää, että kalastusoppaat tekee yhteistyötä ja saa omia etuja näkyviin sit killan kautta ja pyritään viemään ihmisiä helposti kalaan. Paljonko teet suurin piirtein on kalastusoppaita ammattimaisia, jotka kuuluu kiltaan? Suurin piirtein 120. Joo, voi sanoa, että Jäämereltä tänne Helsinkiin ihan joka paikasta Suomeen tuntuu löytyvän oppaita. Miksi kalastusoppaan kanssa? No hyvä syy on se, että se on se helppous. Sulla ei tarvitse olla omia välineitä. Pääset helposti kalaan. Meiltä löytyy turvallisuusvälineet, meiltä löytyy kalastusvälineet ja sitten meiltä löytyy kalapaikkatietous. Et meillä on pohjoisessa aika pitkälti jalokaloja pyydetään, rautu, taimen, harjus. Täällä etelässä sitten on enemmän hauki, kuha, ahven. Et meiltä löytyy monenlaista osaamista oppailta. No ensimmäisenä kiinnitään huomiota, mikä on se lähtötaso. Ollaanko aloittelijoita, pyritäänkö opettelemaan vai mitä ihminen hakee oppaalta? Onko tavoitteena saada se ennätyskala vai sitten onko tavoitteena oppia tiettyä tekniikkaa ja saada vinkkiä kalastamiseen? Mistä me löydetään nyt niitä oikean tyyppisiä kalastusoppaita täällä ympäri Suomea? No esimerkiksi kalastusoppaat.fi on sivusto. Sieltä löytyy hakemistoa, sieltä löytyy karttaa. Että jos olet matkalla jossain, niin voit katsoa kartasta. Punaista pistettä painaa, että mikä on lähimpänä minua ja sieltä ilmestyy sitten linkit kalastusoppaiden kotisivuille ja voit tutustua vähän, että kuka olisi lähdössä kalalle sitten sun kanssa. Missä hinnoissa tämmöinen päiväretki yleisesti menee? No pistetään semmoinen hintahaarukka kuin 600–1,000. Jos jaetaan vaikka 5 hengelle, niin jokainen maksaa 150, niin onko se sitten paha? Vasta tuli itsellekin semmoinen 60-vuotislahjaksi. Ostetaan semmoinen samoin eläkelahjaksi. Vaikka rautupilkki meillä päin Kilpisjärvellä mennään rautupilkki eläkelahjaksi, niin mun mielestä on tosi kiva idea. Jos on tietty päivä tai tietty viikko, milloin haluatte, niin silloin pitää olla ajoissa. Monilla on se, että tietyt parhaat sesonkiajat alkaa täyttymään. Jos joku haluaa, että haluan juhannuksena kalaa, niin voin sanoa, että valitettavasti siitä on molemmin puolin aika paljon täynnä. Ja sitten taas tietyillä ajankohdilla on helpompi vaikka hetken mielijohteestakin. Jollain on tuntihinnoittelu, että voi ottaa vaikka 4 tunnin retken 4 saalla. Itsekin teen välillä semmosia ihan, että käydään harjoittelemassa perhokalastusta illalla. Ja tyyliin se voi olla 3 tunnin retki ja otetaan siitä se paljon pienempi hinta. Toisaalta teen myös viikon helikopterireissuja. Että se ei päiväretki välttämättä. Joku saattaa ottaa oppaan viikoksi. Soutaminen on äärettömän hyvä laji. Se tekee, kuulkaa, keholle niin paljon hyvää. Mutta miten se soutu kiinnostaa vielä tänä päivänä? Siitä, Tuukka, sinä tiedät kaiken. Kiinnostaako se soutaminen? No en tiedä, tiedänkö kaikkea, mutta tässä viimeisinä 2 vuoden aikana on paljon opittu tästä soutamisesta. Eli me tuotiin markkinoille tämmönen Castello E-soutu katamaraani soutuvene, joka on hyvin vakaa sen tasaisen pohjan muodosta ja sen lisäksi sillä on hyvin helppo lähteä liikkeelle loivasta rannasta. Voisi sanoa näin, että meidän asiakaskunnaksi on muodostunut sellaiset ihmiset, jotka kokevat, että on vähän haastava lähteä rannasta liikkeelle ja jalka ei enää nouse sinne, ehkä ikää tullut. Tai sitten, että kokee, että se on niin kiikkerä liikkeessään se perinteinen savolaismallinen soutuvene. Nyt me puhutaan katamaraanista, eli on 2 erillistä kapeata ponttonia. Ja sitten ihan fysiikan lakien mukaan niin se tekee siitä tosi paljon vakaamman kuin että se olisi tämmöinen niin kuin B-pohja tai pullopohja. Niin kun se on 2 tasasta, niin se on paljon vakaampi ja myöskin hyvin suuntavakaa, joka siis soudettaessa on tärkeä asia. Niin siinä rannassa se on tollain makaa ihan tasaisena ja siitä on sitten helppo lähteä. Se ei kallistele siinä lastatessa. Eli se sopii itse soutuveneeseen tosi monella hyvällä tapaa. Itse asiassa E-soudun tarina on sillä lailla, mehän ollaan siis insinööritoimisto, joka tekee tuotekehitystä monille eri pohjoismaalaisille venemerkeille ja sitten meillä on lasikuitualihankintaa. Ja oltiin kehittämässä yhdelle meidän asiakkaalle semmoista sähkövenettä ja tämä E-soudun pohja hyvin lähelle näin oli tämmöinen niin kuin vetomalli, eli tämmöinen allasmalli. Ja me sitten vaan meidän yhden suunnittelijan kanssa todettiin, että tästä tulisi tosi hyvä soutuvene. Ja meidän Alajärven tehdas juuri tarvitsi vähän tämmöistä tuotannon tasaustuotetta. Eli jos kapasiteetissa on tyhjää, niin voidaan tehdä sitten jotain tuotetta. Ja me todettiin, että hitsikka soikoon, kokeillaan, tehdään tästä soutuvene. Sähköhän on hirveän tämmöinen niin kuin trendikäs ja hyvä ja nyt me ollaan onnistuttu tässäkin asiassa, koska meidän näkemissä ainut valmis tuote on tämmöinen edullinen alle 200 € maksava pieni sähkömoottori, joka meillä on tuolla veneessä kiinni. Siihen joku akku, mikä löytyy mistä tahansa, eli kustannukset pienet ja sen takia me nimettiin
se e-souduksi, koska se toimii sillä pienellä edullisella sähkömoottorilla. Tai sitten se aika moni meidän asiakkaista käyttää sitä vaan soutuveneenä. Justi. Eli se on siellä mökkirannassa, se on kevyt, 63 kiloa e-soutu ja 85 kiloa meidän tämän vuoden uutusmalli e-soutu plussa. Tämän kesän Kyllä. malli, niin siinä on korkeat laidat. Se ehkä oli se, että aika moni meidän asiakkaista halusi istua aika korkealla. Eli on niinku korkea istuinpaikka ja jos sulla on hirveän matalat laidat, niin sit sä et pysty soutamaan, kun se on niin alhaalla. Se plussamalli on niinku suora kilpailija niille kaikille 500,000 savolaismalliselle soutuveneelle, mitä löytyy suomalaisista rannoista. Kyllä mä sanoisin, että meidän paras markkinointi on se, kun se yksi vene menee sinne jollekin järvelle. Ne kertoo mökkinaapureilleen, ne kokeilee sitä ja ne tilaa meiltä veneen. Joo. Se tuote myy itseään, kun se on tarpeeksi hyvä. Ja meiltä löytyy muun muassa e-soutuun, löytyy liukupenkki, jolla se voidaan muuttaa ihan täysin kuntosoutuveneeksi, tämmöiseksi Jari Saariomaiseksi tekemiseksi. Eli niitä pystyy niin kuin maun mukaan sitten niin kuin varustelemaan. Meiltä löytyy erilaisia ratkaisuja. Ja e-soutu on erittäin nopea, eli niin kuin, yli 8 kilometriä tunnissa kevyellä soutamisella, joka on nopeudeltaan kyllä hyvin lähelle tuommoista sulkavan soutua, niin kuin hyvää vauhtia. Mä en todellakaan tykännyt savolaismallisista soutuveneistä, mun mielestä ne on aika pelottavia. Ja myöskin suomalaiset hukkumistilastot, niin savolaismalliset soutuveneet on siellä tosi ruma pilkku, eli niillä tapahtuu paljon onnettomuuksia. Toivoisin, että jonain päivänä meidän e-soutu-konsepti on kopioitu sillain, että Suomessa ja maailmalla ei myydä enää savolaismallisia soutuveneitä, vaan jotain e-soutu-kopiotyyppisiä tai vastaavia. Se olisi ehkä mun suurin tavoite ja hienoin, että me oltaisiin luotu kokonaan täysin uusi venemalli. Täällä on todellinen lomafiilis täällä Inkoossa. Ollaan vierasvenesatamassa ja näistä asioista, mitkä liittyy täällä vierailemiseen ja veneilyyn, meille kertoo kaiken Mr. Mainserve. Te operoitte vierasvenesatamaa muun muassa. Joo, sitäkin. Tämä on nyt meillä toinen kausi, kun pyöritetään Inkoon vierasvenesatamaa ja meillä on nyt tässä niin 3 vuoden plus 2 vuoden optiosopimus, niin koitetaan siinä aikana nyt kehittää myös näitä Inkoo-palveluja. Mutta paljon täällä on vierasvenepaikkoja? Tuleeko tiukkaa kesällä? Toivotaan, että tulee mahdollisimman tiukkaa ja saadaan paljon asiakkaita tänne. Joo, satama on tosiaan turvallinen myös, että täällä harva tuulen suunta osuu tänne niin kovin, että sitä tarvitsisi pelätä. Ja 2,4 metrin väylä tulee tänne sisään, joten isommallakin veneellä pääsee. Ja meillä on noin 80 venepaikkaa veneilijöille ja hyvät palvelut sen ympärillä. Tälle juhannukselle on jo varauksia tullut sisään, että haluavat tulla Inkoossa ja nauttia Inkoosta täysin rinnoin, niin silloin kannattaa kyllä varata paikkaa. Ja varsinkin jos venetyyppi tai malli vaatii jotain erikoista syväystä tai on muuten vähän pidempi tai isompi, niin silloin paikkoja on rajoitetusti. Onko toi satamakonttori auki suurin piirtein miten tässä kesän aikana? Se on päivittäin auki. Hieman vaihtelee, mutta noin 10–6. Tämähän on erittäin hyvä paikka tulla, koska Mainserve, eikö niin? Teiltä saa sit apua niihin huoltotoimenpiteisiin. Kyllä joo, me ollaan täyden palvelun telakka, monimerkkikorjaamo, talvisäilytyspaikka veneille. Et meiltä saa lähes kaikki palvelut veneille, myös ammattimerenkulkuun. Myydään varusteita ja navigointilaitteita, että kyllä täältä apua saa, että ei pulaan ei pitäisi jäädä. Sesonkin aikaan meille tulee useampi keissi viikossa. Tämmöistä moottorivahinkoa isompia ja pienempää ongelmaa. Huoltovelkaa tahdotaan jättää liikaa veneille. Kun se toimii, niin ajetaan vaan. Niin se on väärä ajatustapa, että ennakoivaa huoltoa. Talvisäilytys myöskin. Joo, meillä löytyy ihan avaimet käteen palvelu, että voidaan noutaa asiakkaan vene vaikka omasta rannasta ja tuoda tänne Inkooseen, nostaa, pestä, putsata, laittaa halliin ja sitten taas keväällä toiseen suuntaan ja tuodaan avaimet takas käteen. Ja meillä on noin 8000 neliöä säilytystilaa täällä Inkoossa. Meillä on tällä hetkellä noin 350 asiakasta säilytyksessä, mutta kyllä sinne mahtuu vielä. Tämä Inkoo musta näyttäytyisi varmaan pääkaupunkiseutulaisille veneen omistajille aika hyvältä paikalta olla ja toimia. Tänne on niin kuin helppo tulla. Juuri näin. Tänne on hyvä tuoda vene syksyllä. Täältä on hyvät kulkuyhteydet Helsinkiin päin. Julkiset kulkee hienosti. Täältä löytyy kaikki kaupat ja muutkin palvelut, niin saa sen pakattua veneen valmiiksi ja lähdettyä sitten lomanviettoon. Tunnin päässä Helsingistä. Talvella voi tulla
moikkaamaan omaa venettä sitten halliin. Ja suuri osa asiakkaista meillä on avaimet käteen periaatteella. Muutamat asiakkaat sitten tykkää touhuta myös veneellä ja se on myös meillä mahdollista. Että jos haluaa talvella tulla rapsuttaa silittelemään omaa rakasta venettään, niin tervetuloa. Meillä on myös sitten liikkuva huolto, että me tehdään monille muille telakoille sopimushuoltoja pääkaupunkiseudun alueella ja tästä Hankoon päin, niin tarjotaan myös sellaista. Nyt olemme lomalla Inkoossa ja lomalla kannattaa aina tutkailla paikallista tarjontaa ja Kiurunpesä. Mutta miten sä oot saanut aikaiseksi tämän tyyppisen homman, koska tää on vähän niin kuin uskomatonta. Tämä on vähän niin kuin uskonto hyvässä mielessä. Eli tämä sai oikeastaan alkunsa siitä, että me rakastetaan mun miehen kanssa löytää ja etsiä ja hankkia vanhoja esineitä ja vanhoja huonekaluja. 22 tontin perässä rakennettiin omakotitalo. Siinä vaiheessa oltiin 2 henkilöä ja 2 koiraa. Sitten meillä on siunaantunut 2 lasta. Ja ensimmäisen meidän esikoisen myötä niin syttyi myöskin se rakkaus kaikkein kauniiseen lasten tavaroihin, siis leluihin ja satukirjoihin ja tavallaan sai elää sitä omaa lapsuuttaan ja tyttöyttään uudestaan. Ja siitä syntyi sitten ajatus, että kun määränsä enempää ei kotiin mahdu vaikkapa vanhoja huonekaluja, ajattelin, että miksipäs ei sitten alkaisi löytää näitä ihania esineitä myytäväksi. Ja tästä voisi ehkä löytyä itsellensä jonkun sorttinen elinkeino. Ja sitten se, että käyttöesineetkin voi olla kauniita. Mulla on vähän semmoinen motto, että mä en huoli omaan kotiini mitään rumaa. Että jos joku esine voi olla kaunis, ihan arkinen, sanotaanpa vaikka vispilä tai siivilä, niin miksipä en vaihtaisi sitä mieluummin kauniiseen ja luopuisi sitä vanhasta vaikkapa muovisesta. Että meillä on esimerkiksi kotona noita vanhoja emallisia siivilöitä käytössä. Toki on eri hintaharukassa tuotteita, mutta on myöskin niitä ihan muutaman euron juttuja, joilla sä saat kohotettua sitä mielialaa ja josta on myöskin pitkäkestoista iloa sun elämässä. Että ajatuksenakin on, että ei niinkään semmoista kertakäyttötavaraa, vaan kestävää, joka kestää sekä aikaa että muotia. Leluissakin on se ajatus, mitä mä hankin tänne myyntiin, niin ne on toki pedagogisia, mutta että ne on myöskin kestäviä ja että niillä on myöskin jälleenmyyntiarvo. Että ne on usein semmoisia merkkejä, joita ihan mielellään ostetaan myöskin tuolla second handina. Minkälaiset on ne sun reitit, mistä sä löydät niitä niin sanottuja vanhoja tavaroita tai huonekaluja? Kuinka vaikeaa helppoa se on löytää? Se on ollut vähän meidän tytärten kauhu, nämä meidän retket, kun me voidaan poiketa reitiltä aivan extempore, oltiinpa sitten kotimaassa tai ulkomailla, niin mieheni kanssa yhtäkkiä bongataan joku pihakirppis, vaikkapa kyltti jossain, ja sitten me lähdetään sinne, ja sitten me ollaankin siellä tunti. Ja mitä sotkusempi paikka on yleensä sen parempi. Sitten jos puhutaan siitä uudesta, kauniita naisten vaatteita, asuja ja näin poispäin, niin onko nyt sulla huomattavasti joku semmoinen juttu, mikä kiinnostaisi nyt kovasti? Tässä on mulla vähän sama asia ajatuksena vaatteessa, että mä en osta mitään semmoista, mikä on juurikin nyt niin kuin muodissa, joka ei olisi ehkä ensi kesänä sitten enää muodissa. Mun ajatus on se, että nämä ajattomia vaatteita, jotka sä hankit ja käytät niitä ihan siihen asti, kunnes se tuote on tullut tiensä päähän. On esimerkiksi tässä nähtävissä vaikka näitä Intiasta tuotuja tuommoisia kaftaaneita, jotka on silkki, viskoosia. Siinäkin on materiaali hyvä. Sitten puuvillaisia vaatteita, pellavaa. Meneekö Kiurunpesä sitten talvilevolle siinä, kun koulut alkaa näin pois vai miten käy? Viikonloput, lauantai ja sunnuntai on Kiurunpesä auki aina sinne jouluaattoon. Sitten hyvissä ajoin ennen pääsiäistä niin aloitetaan taas lauantai ja sunnuntai, viikonloput auki ja sitten kesää kohti tultaessa niin kiihdytetään tahtia. Täältä varmasti hyvän tällaisen assistentin avustamana voisi löytää vaikka kenelle lahjat. Kyllä, ja sitä aina korostankin, kun asiakas astuu sisään. Olipa hän sitten vakio-asiakas tai ensimmäistä kertaa, että kysy ihmeessä, jos tarvitsee apua, auta mielellään. Ja sitten yhdessä voidaan tosiaan miettiä, että jos on joku lahjapulma. Ja sitten lahjakorttihan on aina ihan paras. Niitäkin täältä saa. Että jättää sitten sen valinnan vaikeuden sille saajalle.
Nyt me ollaan täällä ihanassa kohteessa, jonka nimi on Helkanhelmi Wellness Spa. Miten sä oot lähtenyt tämmöisen hyvinvoinnin keskuksen perustamaan? Mä oon kouluttautunut aikaisemmin biotekniikan insinööriksi ja olin 10 vuotta rokotetutkimuksessa ja tosiaan rupesin miettimään, että mitäpäs jos mä vaihtaisinkin alaa ja mä haluaisin siihen semmoiseen kiireeseen semmoisen paikan, missä voisi oikeasti hengähtää. No siitä se lähti. Sitten on tilanteet johtanut siihen, että on myös Suomen kouluttaja nykyisin tässä Comfort Zone-sarjassa, tai ollut jo yli 7 vuotta. Italian Parmasta, Davines Villageista tulee tämä aivan ihana spa-perinteet omaava hoitosarja, mikä parhainta. Tämä kaikki on haluttu tehdä kestävän kehityksen mukaan, eli tämä yritys Davines Group, he on ollut vuodesta 2016 tämmöinen B Corp-sertifioitu yritys. Eli mitä mä oon halunnut jo alusta asti Helkanhelmeen, niin on se, että vaikka me oikeasti tehdään tuloksellisia hoitoja, niin mä oon vielä muokannut näitä hoitoja pidemmiksi. Eli me tehdään täällä hyvin voimauttavia, rentouttavia hoitokokonaisuuksia. On se sitten kasvohoito, on se sitten jalkahoito tai hieronta tai kasvovartalohoito. Näitä yhdistelmiä meillä on täällä. Mä ajattelin muutenkin, että tässä on hyvinvointihoitolla, että tänne uskaltaa oikeasti miehetkin tulla. Eli me voidaan tehdä todella monipuolisesti ihoon ja mieleen, kehoon vaikuttavia hoitoja. Marraskuussa 2023 Valkeakosken yrittäjät Helkanhelmen valitsi vuoden yritykseksi ja siihen oli perusteena se, että on myös vaikeitten, on koronavuodet, energiakriisi, sota ja tämmöiset ollut, niin on voinut kasvattaa liikevaihtoa ja yritystä. Tässä on meillä sitten verkkokauppa myös toiminnassa, se on 2021 tehty, The House of Sustainable Beauty. Ihan nämä Comfort Zonein, sitten tämä Skin Regimen on ihonhoitoon myös ja sitten Davines hiustenhoitotuotteet, niin ne on kaikki kestävän kehityksen mukaan tehty ja tulee kaikki sieltä Italian Parmasta. Niin tämä on semmoinen kiva juttu, mitä aina kehitetään nyt tuossa eteenpäin. Mutta teillä on jotain hemmottelutreffejä. Se hemmottelutreffit on vähän semmoinen, mä keksin sen muutama vuosi sitten, että tullaan hemmotteluun kaksin, tai hoitoon siis kaksin. Eli nyt meillä on 2 hoitopetiä 2 huoneessa. Tarjotaan heille tietenkin alkoholittomat kuoharet siinä ihan velotuksetta ja he saavat vähän semmoista omaa yhteistä aikaa. Ja sitten me tulemme tänne, avataan hoidon jälkeen verhot ja sitten ollaan tehty se kahvi tai tee ja tarjollaan tuohon hoitopetiin ja avataan nuo ihanat verhot sitten tonne puutarhaan. Itse olen tätä käsialaa kehittänyt, että miten kosketetaan ja näin, ja olen sen muille siirtänyt myös, millä muilla kosketelukeilla on ihan sama tatsi. Mä oon aina ajatellut niin, että se asiakas on mun taideteos. Tämä on ollut se mun ajatus, kun mä teen ja kosketan sitä asiakasta, niin mä haluan ja olen kuullut sen välittyvän myös asiakkaalle asti. Tässä kaikki tällä kertaa. Viikon kuluttua samalla kanavalla samaan aikaan on jälleen uusi jakso Hetki lomalle -ohjelmaa. Mutta tällä välin muistattehan käydä katsomassa, mitä Facebook ja Instagram-sivumme tarjoilevat teille. Nähdään pian!